Mitä se joku tyyppi pystyy vetää clubstepin silmät kiinni? Joo. Mä en ymmärrä, miten joku on pystynyt vetää Blind Blizzardin. Mikä? Näkymätön Black Blizzard. Ai onko se niinku silleen Invisible Deadlocked tyylillä näkymätön? Ja ajastas. Onko tuo ei kyllä yhtä random kuin V-Popopin 3 Slaughterhouse? Vasta randomi olikin. Pitkällä. Kuusi kaksi. 6-2. Hittoa. Ja hittoa.